No niin, näin se on vaan päivä taas tässä vierähtänyt mukavasti. Tässä vanhalla tiellä. Vanhalla tiellä. Kaukoisten kohdalla. Mökille päin menossa. Tuli käyttyä tänään tuolla museossa. Särestöniemen museossa. Siitä tullut sitten dokumentti, filmi ja sitten sain kunnian tavata paikallista väestöä ja haastella ja haastatella pitkä dokumentti tästä kaukosen historian myllerryksestä. Ja tämähän alkaa paikat tulla täällä niin tutuksi, että tännehän voisi kohta jopa muuttaa, että alkaa jo tuntemaan olonsa kotoisaksi. Tänään oli pyykkipäivä, nyt on puhasta pyykkiä. Kiitoksia Eeville ja pesukoneelle siitä, että meillä on taas täällä puhtaita vaatteita. Ja niin se on vaan 1202 kilometriä on tullut nyt tälle reissulle jo kilometriä. Tänään piti vähän oilia lisälle ja polttoaine alkaa olla finaalissa. Että huomenna olisi Kittilässä markkinat, jos sinne menisi ja kävisi tankilla samalla. Niin siinähän sitä ohjelmaa on huomiselle päivälle. Ja kelitkin on korjaantunut täällä ihan hyvin, että sen puolelle homma on hoidossansa, joo. Semmosta ja sitten kiitetään nyt videossa myöskin tästä. Tässä tuli sinolia tänään lahjoituksena. Kiitoksia siitä. Se on Trangiassa tosi hyvä tuo polttoneste, että pallaa nuo tulet sitten. Joo, semmoista. Mutta hienot oli kyllä museossa paikat, että siellä oli taiteilija elämää kyllä kerrakseen ja oi, että oli kyllä vanhoja taloja, vanhoja hirsmökkiä ja pitäjiä ja muuta, että kannattaa poiketa kyllä, jos täällä Kittilän suunnilla joku matkailija liikkuu, niin täällä kaukoisten kylästä löytyy tuo museopaikka sitten. Ja nyt lähdetään tuohon isolle tielle, mikä mennään Kittilään ja mennään mökkiä kohti, että tämmönen pieni iltaraportti tieltä kaukosista, että nyt on kyllä paikallista meininkiä tälle päivälle kyllä niin hyvin, että alkaa jo tuntemaan tätä väestöä, että minkälaista porukkaa tiellä liikkuu ja muuta, että semmoista. Tuo startti pitää vähän pientä ääntä tuossa. Se rohissa on tuossa mukana. Kuuluu tuommoinen samanlainen ääni kuin joku ketjut olisi niin kuin liikkeellä, että en tiedä mistä johtuu, mutta eipä tuo oo haitaksi ollut, että lähdetään jatkamaan matkaa tästä vanhalta tieltä uudelle tielle ja semmoista meininkiä täällä möylläpäin. On kyllä ollut mukava antoisa päivä. Suonut tietoa historiasta paljon ja muuta, että ei muuta kuin jatketaan näillä tunnelmilla tätä illan viettää.